Tällä alalla varmasti on paljon töitä tulevaisuudessakin. Suomeen on tulossa paljon tuulivoimaa ja voimalaitosten elinkaari kuitenkin on se useamman 10 vuotta, joten alalla varmasti tarvitaan ammattitaitoista osaamista. Mua itseäni motivoi työssä se, että saa tehdä jotain merkityksellistä ja saa kehittää uutta ja saa oppia. Tuulivoimahan on periaatteessa semmoista modernia tekniikkaa ja ala uusiutuu koko ajan. Että siellä tulee kyllä uusia haasteita, että se on itselle sellainen asia, mikä mä oon pitänyt tässä. Olen jo vuosia sitten miettinyt sitä, että tekeekö sitä samaa vanhaa, mutta jo koko ajan niissä tulee uusia asioita esiin ja itse oppii uutta, että siinä pääsee kyllä kehittymään ja kehittämään asioita edelleen. Tuulivoima-alalla menee aika lujaa nykyään. On ihan kiva olla sillä alalla, mikä on tällä hetkellä in ja tulevaisuudessakin jatkaa kasvua.